X5 BMW, 3-litrainen TDI. Ja sitten siinä pitäisi hehkut vaihtaa. Niin. Tää sama 3-litrainenhan on 500 sissia. 300 sissia, taikka hyvin sama perusmoottori. Tässä X:s nyt on vähän eroa. Tässä on tilaa ottaa imusarja irti. Purkasin nää päällystömuovit tästä, mitkä oli. Noin. Ei oo kovinkaan vaikea ottaa pois. Nyt ruvetaan siirryttämään tosta imusarjaa, että päästään hehkuihin käsiksi.
Herkki. Toi letkun klemmari vielä.
Siellähän ne kivasti on sitten. Imusarja joutuu irrottaa. Mutta eipä se nyt niin kova homma ole. Näemmä sitä vähän vuotanutkin. Sylkenyt tota öljyä. Kokeillaan vähän herätellä, lähtisikö ne tuolta irti noin.
pitää tästä osasta kiinni sitten, jos oikein lujahtaa ja katkee. Just tosta näkee, niin toi piirti tasannussa on ottanut niin lujasti kiinni. Ja tämä. Viimeinen onkin, ettei tuosta käsi. Moni luulee, että se tästä jengasta tarttuu. Mutta se ottaa tää hehkun varsi sinne niin lujasti kiinni. Sitten se katkee tosta. Se tulee monesti jengan kanssa pihalle, mutta tää hehkun pohja jää tonne. Ja sitten ei oo kenelläkään hauskaa. Onpas sotkua. Tuo.
siitä sitten jatketaan samalla lailla kaikkia. Ei muuta kuin kasataan päinvastaisessa järjestyksessä. Imusarja uudet tiivistet.